Kazakstan, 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 virallisesti Kazakstanin tasavalta, Kazakstan Respublika, Respublika Kazakstan on Keski-Aasiassa ja läntisimmiltä osiltaan Itä-Euroopassa sijaitseva valtio. Kazakstan on pinta-alaltaan maailman suurin sisämaavaltio. Sen rajanaapurit ovat Venäjä 6467 kilometriä yhteistä rajaa, Kiina 1460 kilometriä yhteistä rajaa, Kirgisia 980 kilometriä yhteistä rajaa, Uzbekistan 2300 kilometriä yhteistä rajaa ja Turkmenistan 380 kilometriä yhteistä rajaa. Kazakstanin kansalaista kutsutaan kotimaisten kielten tutkimuskeskuksen mukaan nimellä kazakstanilainen. Ihmisestä puhuttaessa nimitys kasakki viittaa kasakkien etnisen ryhmän jäseneen. Toisaalta nimitystä kasakki käytetään myös kasakkien puhumasta kielestä. Neuvostovallan aikaisia venäläisperäisiä nimityksiä Kazakstan, kazakstanilainen ja kasahi pidetään nykyään vanhentuneina.